Ja siellä on nyt sitten Laterin Hanna ja Tiitu, joka rataa suorittaa. Virheiden kuulijan jälkeen tulee Latina Laboranin Ladies. Eli siellä on Parto-joukkueelta. Siellä on nuorta lupaavaa ja monenlaista aktiivisen osaajaa Puusaarista, niin Syrjälä Mia ja Jokelainen Eva-Liisa. Ja nyt lähti tiukasta niskapainintaa otteesta tänne Jööttin radalle. Kyllä oli semmoinen kova veto, siinä piti olla yhden ihmisen jo pitämässä tiukasti niinku päällä siinä näkee. Hyvä ettei korvata mun mahoja myötä ihmistä perässään tuossa. Eli radallahan on siis A-luokan Teppo Jalat. Ei mitään B-luokan lihansyöjiä, vaan pelkästään A-luokan töppyksiä. Ja täällä ollaan kohta ihan liekissä jälleen. Liekki lähtee radalle, valmistautuu, odottaa ja sitten viedään Lanan suorittamista rata. Ja siellä Jari käsiä ristiin niin, että taitaa näitä hylkymerkintöjä antaa lisäaikoja. Sieltä tulee, oliko se 10 sekuntia hylky vai mitä? Siinä kun tehdään tässä joukkokisossa, että täällä ei joukkoissa suoranaisesti hylätä. Eli koira nyt sitten poistuu ihan koko kunnan alueelta, niin sitten kai eri juttu. Ja se lähdetään tuntiin löydyy ja tulla takaisin. Sitten täytyy ehkä sääntöä vähän rukata ja katsella mitä tehdään. Mutta normaalitilanteessa niin ei, hylkyjä ei tule, niistä vasta aikavirheistä. Ja Irmeli Veskanen lähtee ankkuriosuudelle. Vihreässä kuulissa. Siinä on tämä koira. Irmeli on urannut uurtajaa näissä Tappion kanssa Suomen maassa Akirkyn rintamalla. Minun käsittääkseni ihan ensimmäinen, joka Tappion ja Suomessa kilpailut. Voin olla väärässäkin, mutta jotenkin tämmöinen tunne tulee, kun olen Irmelin kanssa jutellut joskus asiasta. Ja A-luokan töppöjalkoja viimeistä viedään, kuin viimeistä päivään juostaa siellä radalla ja nyt otetaan joukkueelle tiukka aika, tästä isketään virheitä ja vältyttiin ja vauhti korjaa virheitä. Loputkin, jos sinne on sattunut joku yksittäinen estymä ja nyt loppusuoralle kiihytetään ja kyllä tänne Apodi arvoisa